Toisille vaan sattuu enemmän kuin toisille. Sillä sanoi mun mummoni mulle monesti, kun mä olin pieni ja mulle sattui kaikenlaista. Ja sattuu muuten aika paljon yhä edelleen. Se on sellainen lempeä ja myötätuntoinen lause, joka on kannatellut mua aikuisuudenkin monissa kompuroinneissa yhä edelleen. Kyky myötätuntoisen ajatteluun ja sen muistaminen, ettei tarvi olla mikään superihminen eikä superelämä, voidakseen hyvin ja ollakseen tyytyväinen, on mielenterveyden kannalta tosi tärkeää. Muita tapoja, joilla mä pidän huolta mun mielenterveydestä, on yhteydenpito mulle tärkeisiin ihmisiin. Se, että mä liikun monipuolisesti ja yritän nukkua ja levätä tarpeeksi myös. Päivittäin mä pyrin tekemään valintoja siltä pohjalta, mikä on mulle itselle tärkeää. Ja sitten kun elämässä on vaikeita vaiheita, mä yritän muistaa, että ne hankalatkin tunteet kuuluu tärkeänä osana elämään ja jollain aikataululla asiat sitten taas muuttuu ja helpottaa. Tälle päivälle mä toivotan sulle toiveikkuutta, sopivasti sinnikkyyttä ja itsemyötätuntoisia ajatuksia.